Elikkä hei kaikille, tässä Hemppuli 17. Tällä kertaa Minecraftia. Joo, Minecraft on ihan kiva rakennuspalikkapeli. Joo. Mut. Toivottavasti tällä kertaa ei kuulu mitään tulostimen ääneen kaltaisia ääniä. Toivottavasti Autto sä et laitoin kääri kiinni. Jaa. Joo. Tämä on kyllä liian helppoa modilla. Tää laittaa kyllä easy modi, koska en oikein tykkää tästä, että Minecraft on liian helppo. Helppo. Niin, kyllä. Rauhallinen on liian helppoa. En oikein tykkää siitä, että kaikki on mua, mutta en tykkää, mutta siis ei ole mitään jännitystä. Joo. Mutta sitten vaettiin uutta saarta. Joo. Ei tässä mitään taikapaskaa on. Pitäis tehdä veneitä. Ei vaan oo jaksanut kerta kaikkiaan. Oikeasti nyt oikeastaan näin tulisi video, koska sitäkin voi vetää kyllä. Tosi hauskaa. On toivon, että mä löydän maata kohta pikapuolin. Ja mun ennätys on löytää päivän aikana 6 kylää, et. Juu. Jaa, tuo on saarta näkyy. Hieno. Tai siis maata niin ei saa. Joo, saapuu. Jaa, tuo on ennen. Hyvä. Juu. Kumpaakaan tuonne. Joo. Täällä on tämmönen deski. Mä kuvaan, et. Vähän kauemmin aikaa, et. Juu. Mä näen miten tässä käy. Elikkäs. Jaa, ruokapukki laskee. Oliko hauska? Täällä mun tietääkseni on inventorissa syötä. En muista oliko tuolla mun kämppä vai ei, mutta. Joo. Tää on ihan kivaa. Varsinkin jos on tylsä eikä jaksa mitään CS tai tämmöistä pelata. Ja silloin minä ei kelepaa. Mut, joo. Heti kun mä siinä rupean syömään. Ja äänekin.